Hyvää huomenta. Ollaan taas metsästämässä aamupalapaikkaa, mutta niin kuin takaa näkyy, niin kuollut vielä tähän aikaan lauantaina. Aurinko paistaa hienosti, paikalliset vetää toppatakeissa villapaidoissa ja peilo, shortsit ja teepaita. Kesä on tullut. Mä nyt tilasin. Una. Järkyttäviä turistivirheitä tehdään täällä aina. Kysykää aina hinta ennen kuin ostatte. Nimittäin patongit tuli ja sen jälkeen tuli, että okei, 8+8. Mut todennäköisesti ne olis maksanut 3 ja 3 yhteensä. Ei kyllä yhtään tiedä. Kiusallista. Hypättiin Uberin kyytiin ja seuraavaksi suunta on kohti mustaa merta. Eikä käydä vähän pulahtaa. En tiedä taas kenen ajatus tää oli, mut näillä mennään. Kato, siellä on oho. Tota noin. Ollaan saavuttu mustan meren rantaan ja vähän kyllä näyttää siltä, että toi beachi sesonki ei ole vielä alkanut. Paikalliset kävelee tossa vieläkin toppatakeissa. Me ollaan kyllä kova linnaa menossa vereen. On veras vaan. Ihan kuin olisi Kuusijärvellä. Ihan järkyttävän kylmää vettä. Siis täällä on 3-jalkaisia koiria ja kuolleita kaloja ja ihan roskainen ranta. Siis tää paikka on vaan niin kuollut. En mä toi nyt oikeesti. Ja nyt suoritetaan se, mitä tänne tultiinkin tekee. Eli käydään mustas meressä. On kyllä niin kylmä, että no, mennään ainakin vähän droppailemaan. Ja meillähän ei oo siis mitään pyyhkeitä mukana. Siis rehellisesti tuntuu samalta kuin Kuusijärveä pari viikkoa sitten. Järkyttävän kylmää. Mennään pois. Bucket list juttu. Ensi kerran vähän lämpimässä. No, tunnelmat. Tän takia me tultiin tänne. Joo. En vaihtais miksikään. Ihan kuin avannassa on. On todellakin. No niin, nyt ollaan autossa kohti Aasian siltaa. Matka on rankka. Bueno. Kesä on tullut ja ruoka on tullut. Kello 16.40 meidän Sunset Mission on nyt alkanut. Eilen myöhästyttiin, nyt meillä on 3 tuntia aikaa löytää oikea paikka. Tän päivän kohde on Bujut Kamlika Tepesi Aasian puolella. Siinä menee about 1.5 tuntia, joten eikä me ehitä 3 tuntia aikaa, 1.5 tuntia matkaa. Ihan mitä tahansa voi käydä. Aasian puolta ollaan sillalla ja Make it. My cafe, my brother cafe here. Make yeah. It. Fish. Aika makea fiilis. Nyt on käyty Eurooppa ja Aasian rajalla. Ainoa kaupunki maailmassa, joka on kahden eri mantereen väliin. Tavoite saavutettu. Me ollaan meidän mestassa ja aikaa on mennyt
jonkun verran. Kello on 6:15 ja aurinko vielä ilmassa, jotenkin tavoite saavutettu. Istanbul. Pikkuhiljaa voisi sanoa, että aika on tullut, aurinko on aika hyvin laskeutumassa ja kerrankin me ollaan oikeassa paikkaa oikeaan aikaan. Haippi bro! Ihan huikeat näkymät. Paras paikka Istanbulissa ihan selkeästi. Tähän mennessä number one, uno. Tää on kyllä oikein, tää kaupunki aika upeasti joka suuntaan. Ihan mieletön. Aurinko on mukavasti laskeutunut, ilma vähän kylmenee, mutta näkymät sen kun paranee ja onhan tää ihan mahtavaa. Tätäkin me käytiin Joha, että selvittäis nää olosuhteet. No niin, cut. Intimainettu on. Oli cut off the vlog. Me ollaan täsmälleen samassa paikassa, mistä me aamulla aloitettiin meidän leipien kaa. Ympyrä sulkeutuu ja päivä pikkuhiljaa pulkassa. Kohta mennään toivottavasti hammamiin vielä vähän turkkilaiseen saunaan, katsotaan onko se auki. Hyvää huomenta. Päivä 3 käynnistyy aamutreenillä ja nytten vihdoin hammamin kimppuun sitten. Käydään katsoa, jos löydetään joku hyvä mesta. Otettiin tää hammami seuraavaksi. Pistetään pyyhe päälle ja katsotaan mitä seuraa. Kameroita tonne ei voi ottaa messiin, niin jälkikäteen sit kerrotaan tunnelmat. Katsotaan mikä homma. Hammam testattu, oli kyllä mainio setti ja kuten Lauri Kaijas jota sanoi, niin ollaan uudesti syntyneitä. Ei ehkä puhtaita, mutta ainakin uudesti syntyneitä. Mitä sanot?